Liian vähän vettä tulee, pitää tehdä isommat reijät tai enemmän reikiä tuonne rummun puusteluputkeen. Se olisikin vettä vähän joka puolelta. Vähän miettiä noita reijityksiä. Tuo pojan poika tässä 3-vuotias on testimiehen kaveri. Mitä? Testi ajo 2. Reikiä on isonnettu, määrää ei ole lisätty. Katsotaan miten menee. Mikä on kattoa? Mikä on pappa kattoa? Kuvata. Mikä on pappa kattoa? Se riippuu tunnin. Testiajo 3. Vettä tulee ja vettä menee. Tästä saa säädettyä veden tuloa. Ja se toimii se säätö. Akku pyörittää lasinpyyhkiä moottori Mondeusta. Samoin kuin Mondeon nokkahihnan hammashihna nokalta hammashihna pyörä niin pyörittää runkua ja siinä on sitten selälleen laitettu toinen nokkahihna, mikä toimii hammastuksena ja pitäisi vähän säätää näköjään keskitystä tuohon, että se menee vähän toisessa reunassa, mutta muuten kohtuu hyvä. Ja aurinkopaneeli, 50 wattia aurinkopaneeli tuossa noin. Lataa virtaa ja on tommonen akku tossa ja nyt en tiedä sitten kuinka kauan tämä niin 30 amperi 45 amperitunnin akku tuossa, kauanko se sitten kestää, mutta nämä ajothan on suhteellisen lyhyitä kuitenkin, että aurinkoisella päivällä se voi hyvinkin niin riittää tuon kokoinenkin akku ja aurinkokenno lataa tuossa. Semmonen systeemi, mutta ja sitten säätimenä toimii täällä tämmönen Temun säädin, että meni yksi säädin meni jo rikki tuossa aikaisemmin. Samanlainen Kiinan härpäkes tosin Suomesta ostettu meni rikki, että nyt on tommonen Temusta tilattu korvike, katsotaanko kauanko tuo kestää.
Aines on vaan tämmöstä testi hiesua oikeastaan ja täällä on vähän ruosteista ja vähän on kiviä, isompiakin kiviä täällä seassa, niin katsotaanpa sitten mitä siitä tulee. Ajatus on, että siinähän ei ole kultaa, mutta katsotaan. Kun kuitenkin noita isoja kiviä on seassa ja ruosteistakin maata löytyy, niin rautaa siinä ainakin näyttää olevan, että onko siihen jäänyt mikrohippuja, se voisi olla mahdollista. Tarvii laittaa spiraali, että sen saa tuosta nuo kivet tippumaan. Ja nyt tuohon reunaan tai vähän loiventaa. Tehdä tuohon vähän jotakin tuolla reunalla. Nyt ne jää tuohon nuo kivet. Ja muuten vesi näyttää nyt paljon paremmalta kuin aluksi, kun ne on ne isonnetut reijät. Ja hiekka nyt on mitä on, se on tuommoista savensekasta hiekkaa, että siinä mielessä tämä nyt on vähän erilaista, mutta katsotaan mitä sieltä tulee. Joki on kuitenkin ihan tuossa vieressä, että tää on vanha jokitörmää tämä, mistä tämä maa on kaivettu tuosta montusta. Otettiin vaan ihan tätä testiajoa varten, että saadaan testata kamppeet tästä. Tuolla toisella puolella jokea on kultaa kyllä, mutta tältä puolelta ei ole vielä todistettavasti löydetty. Mutta hyvät mahdollisuudet on. Tuossa tommonen terassi tuossa alhaalla, mistä voisi käydä kanssa katsomassa, jos siellä on vähän, tai siellä on isompia kiviä, niin käydä tutkimassa joku kerta, ottaa vähän näytettä sieltäkin. Testiä on jo suoritettu ja juorma tossa nyt ei mitään tietenkään iso ole, mutta on siellä jotakin kiiltäviä, täytyy tutkia vaskoilla mitä ne kiiltävät mikrohiput ovatko ne kultaa vai mitä, onko kiilettä vai jäänyt, mutta no ei nyt pitäisi kiille tuohon kohti jää. Rautahiekka näyttää olevan täällä pandeksissa ja muutenkin tutkia tämä matto, että mitä tänne on jäänyt.